sois taas TV-chatti. Kuoliko sun koira, poika, ystäväkö jätti? Se on kiva kun sä kerrot taas koko kansalle, et sulla on nopea korolla, se tuoksuu Wunderbaumille. Kysy huvikseks, onks täällä yhtään natsia tai onks se oululainen pete? Massamurhaaja, alkaaks meikä todellakin aina sunnuntaisin? Ja minkälainen käytö suppo transvestiitti naisiin? Vaan femma se maksaa kun sä haluut ilmoittaa, et sun perhos koiran nimi on Nelli Josefina. Hei, oliks täällä muita kotieläinfaneja? Mulla ois Marsurottakin sekä muutamia kaneja. Nymfomaneja etsii Helsingistä Sepi. BMW oli Salla, et siitä voitte repi. Kun lasku tulee, on vanhemmilla paha olla, kun Sonera on lisännyt laskuun 3-0. TV, chatti baby. Vitosella tekee sut tosi onnelliseks. Sait sun tekstarit elkuun, se voi kaiken muuttaa. Sun omat vistoit sekaa julkisuutta. Mun paras kaveri nykyisin on Nokia 610. Se päivän pelastaa kun kaikki alkaa joskus 10. Sisään vaan radiolinjan liittymä, niin meitsi pääsee TV-chattiin viihtymään. Ennen tyttöön saamiseen piti olla viritetty PV. Nyt riittää GSM, koska onneksi on TV. Puhelin on tulessa kun meitsi vääntää tekstari. Onks vapaa kuiji Vaasasta, terveisi seksimestari. Halki peruskoulun, mua jengillä aina piestiin. Mut siitä en aio puhu kun väsää mun tekstiviestiin. 160 merkkiä silkkaa romantiikkaa, tukiasemat menee tukkoon, verkko varatua piippaa. Kun on niin ihana ja muuhun voit aina luottaa, vaikka asunkin vielä himassa, ikä on 28 vuotta. Enkä muijien kanssa vielä kerdy olemaan sillä lailla. Mut mitä väliä, saahan sitä tekstailla. TV, chatti baby. Vitosella tekee sut tosi onnelliseks. Sait sun tekstarit elkuun, se voi kaiken muuttaa. Sun omat vistoit sekaa julkisuutta. Huomenna Lansarotelle ilmoittaa Maria. Hei, kolmoselta alkoi just se uusi hyvä sarja. No senhän mä just halusinkin tietää. Kaikki chattailijat pyöreiseen huoneeseen viekää. Samoin kuin se valvoja ja Yassir Geili. Vaikka nykyään se on se Suomen nuorison sielupeili. Viisaiset kysymykset se teille esittää. Kaikki oudot epäilykset välittömästi vesittää. Ei tarvitse esittää, oo oma itses vaan. Tai aivan sama, palkan Sanne kuitenkin saa. Mä vainan kanavaa, tai leivon vaikka pullia. Vaikka kuinka chattailette, te ette multa saa. Hei valvoja, miksi mun viesti taas sensuroitiin, vaikka ihan tosissani kiroilematta olla koitin. Ohjelman jälkeen ota yhteyttä muuhun, sä oot ihana, tuntuu et on rakastunut suhun. Onks sulla poikakaveri, vastaaja äkki, mikä on sun lempiruoka, dikkaks Eminemi tai Tupacki? Onks nähnyt sen ja sen leffan, onks sul hyvä peffa? Saanko mä tulla sinne Helsinkiin, jos on treffaa? Kun ei olis varaa, kun yhteen viesti enintään, puhelinlasku muutenkin on menossa jo perintää. Mut hyvää yötä kaikille toivottaa Markku Ikonen. Ei vittu, tohonkin meni vitonen.